Onko 3 vuoden strategiakausi enää järkevä ajattelutapa? Monilla on sellainen, mutta se voi olla hyvin riskialtista, koska ulkomaailma muuttuu niin nopeasti ja pitää pysyä mukana. Onneksi on olemassa hyvä ratkaisu tähän. Voit tehdä suuremman strategiakierroksen joka 3. vuosi niin kuin ennenkin, mutta koko ajatus 3 vuoden strategiajaksosta kannattaa heittää roskakoppaan. Katselma ja päivitä strategia jopa kvartaaleittain. Ei ole liian usein. Ihme on, jos johtajistolla ei löydy 3 tuntia aikaa pohtia, mitä ympäristössä on tapahtunut, mitä kilpailijat tekee ja minkälaisia signaaleja edelläkävijä asiakkaat on antanut. Päivitä strategia tarpeen mukaan. Tärkeintä on reagoida ketterästi muutoksiin. Strategia ei saa olla kiveen hakattu.